Ja olkaa hyvä. No mitä asiaa sulla on? Mä haluan puhua Berliinistä. No mitä siitä? Vieläkö sä oot ollut sinne yhteyksissä? No se ei kuulu kyllä enää sulle. Kyllä se nyt vähän kuuluu, jos sä meinaat viedä mun lapset Saksaan. Millaisena vanhempana sä mä oikein pidät? Mä ajattelen tässä nyt lasten parasta. Heillä on oikeus isään. Ja se on myös sun etu. No hoisit ensin niiden kanssa. Heti kun sä annat siiden mahdollisuuden. Minäkö tässä on ollut esteenä? Joo, mä myönnän. Mä oon ollut vähän, mutta mä toivon, että sä ymmärrät. No, kyllähän mä ymmärrän. Hiihtoloma on vaan varannut kokonaan. Älä vie niitä Saksaa! Älä vie niitä pois täältä! Kiitos. Joo.